Paris ei söti meinaa. Aha, onkas Ritva aukas sun linja jo? Okei. Täällä Mauno Ahonen, Ylä-Tikkurilan Shell-asema. Nyt minulla on ainutlaatuinen tilaisuus näyttää teille, mitä Ylä-Tikkurilan Shellillä olisi tapahtunut noina Suomen hiihdon kohtalon päivinä, jollei ulkopuolinen taho olisi puuttunut tapahtumien kulkuun. Eli jos Salpareen laukku olisi päätynyt oikeisiin käsiin. Aivan paskaa, ei mahtu. Polkattiin käteen. Miksei sulla näkynyt? Urheilijanuorukaiset saapuvat sovittuun paikkaan. He ovat lopeen uupuneita, vaikutuksen lakattua äkillisesti. Mutta heidän ystävänsä Kärry-Pekka on jättänyt pojille hieman evästä. Kärry on jättänyt passin tänne. Hei. Mitä siellä on? Tapuja. Ota siellä tapuja. No. Täällä on joku ruiskui ja... Hei. Kuule nyt. Pojat saavat hetkessä uutta tarmoa ja kuulevat korvissaan seireenien kutsun. Tampereelle! Tampereelle!